Ollaan täällä junudutsereiden parissa. Meno 24 ja Vilsgu taas tekee temppuja. Elikkä nyt on taas lumi mennyt sulanut täältä, paksuin lumi täältä Teletopimaista, niin päästään sitten laskemaan sitä. Joo, aloitellaan. Elikkä minä vedän tässä nyt eka seisalten laskun tuosta isosta hyppyristä. No niin. Joo. Siinä on se hyppyri. Onnistu, ei mennä siitä hyppyristä. Niin. Joo. Otetaan vaan poikki. No niin, nyt Meno 24 vuorostaan vetää hyppyristä seisalteen. Hänelle kävi samalla tavalla kuin minulle, mutta ei se yhtään haittaa, kunhan tulee hienot temput ja näin. No niin, Meno 24 vetää nyt hyppyristä ufolla. Se näytti ihan onnistuneelta. No niin, nyt Meno 24 laskee tosta toisesta hyppyristä, mikä on vähän pienempi, mutta näyttää jyrkemmältä. Ai. Ja Vilsgu nyt laskee samasta mäestä kuin minäkin. Ja nyt saa laskea. Ai. Meni selkä. No niin, ja sitten Vilsgu seisoo tuolla muurin päällä ja se hyppää ufoa ja sit se siitä laskee tuosta hyppyristä, ainakin yrittää, jos se osuu. Voit laskea. Osuitko hyppyriin? Osu, ja kylkeen sattuu ihan sairaasti. Hyvä! No niin. Elikkä nyt me lähdetään täältä Teletopimaissa ja seuraavassa videossa nähdään. Se on moro! Se on moro! Sukin.